Hello ja tervetuloa uuden videon pariin! Jee! Tänään on vuorossa Q&A-video. Elikkä vastailen taas kysymyksiin, mitä olette mulle Snapchatissa lähettänyt. Eiköhän mennä vaan sitten itse videoon. Mä täytyy sanoa, että mä vihaan tuota filtteriä yli kaiken. Onko sulla ketään lempiartistia, ja jos on, niin kuka? No toi oli itse asiassa hyvä kysymys. Mä en nyt muista, että mä olisin koskaan luetellut mun lempiartisteja, mutta mä kuuntelen silleen Adele, Sia, Lana, Rihanna, Troye Sivani. Aika tollasia niinku perusartisteja. Mulla ei ole mitenkään kauhean omalaatuinen musiikkimaku. Tai kun mä olin joskus kauppakeskuksessa myymälässä töissä, ja siellä soi ne samat biisit joka ikinen päivä. Sit jotenkin nykyään, kun mä laitan kotona musiikin soimaan, samalla kun mä teen jotain, niin mä en edes kiinnitä siihen enää huomioon, että mun saattaa joku soittolista ja sit sieltä tulee jotain terveydeksi. Ja sit sieltä saattaa tulla jotain suomi-räppiä, mitä mä en hirveesti kuuntele, ja mä en edes huomaa sitä. Jos saisin nyt lentoliput ihan mihin vaan, mitä sä haluut johonkin paikkaan päin maailmaa, niin mihin sä menisit? Mä haluaisin varmaankin lähteä Pariisiin. Se on mulle ehdottomasti semmonen seuraava kohde, koska on sinne niin kuin aina halunnut ja se on tolleen tosi lähellä. Siinä on silleen helppo mennä, mutta mä en tiedä, miksi mulla ei ikinä tullut käytyä siellä. Mutta varmasti tänä syksynä tämä matka toteutuu. Moikka Janne! Mun kysymys on sellainen, että mikä on sun paras Pokemon Pokemon-koussa tällä hetkellä? Musta tuntuu, että kauhean moni luulee, että mä pelaan ihan sikana Pokemonia, koska mä oon snapännyt siitä tosi usein, kun mä oon metsästämässä niitä, mutta ne on oikeastaan ne ainoat kerrat, kun mä oon ikinä ollut metsästämässä Pokemonia, koska mulla ei ollut hirveästi aikaa, niin en oo nytkään varmaan parin päivää edes pelannut Pokemon-kouta. Mut musta tuntuu, että kauhean moni luulee, että mä oon jotenkin ihan sika hyvä siinä ja mä oon tosi hyvät Pokemonit, vaikka aina kun joku kysyy ja haluaa nähdä ne, niin mä oon niinku hävittää. Mä oon maailman surkein Pokemon-kouluttaja. Eli tässä on tosiaan meikäläisen parhaat Pokemonit. Mua siis hävettää. Kelatkaa nää mun parhaat. Paras CP on 271. Tykkäätkö susista? Siis mä rakastan susia. Se on niinku... No, kaikki jotka ovat katsoneet snappia niin tarkasti, ovat ehkä huomanneet, että ruokavalioni kuuluu mäkkäri, Burger King, kese, pizza, majoneesilla. Et tässä on se, niin kuin se mun ruokavalio ja mun niin kuin suurin liikuntamuoto on sos. Ja siis mun liikunta... Lopeta! Ja siis mun liikunta koostuu lähinnä siitä, kun mä kävelen jääkaapille ja lähimpään mäkkäriin. Missä näet itses 10 vuoden päästä? Toi on paha. 10 vuoden päästä mä olen 31, olen täyttämässä kohta 32. Varmaan poden maailman suurinta ikäkriisiä. Toivottavasti silloin viimeistään mä asun nykissä, hienossa pilvenpiirteessä, kattohuoneistossa. Mulla on oma vaatemerkki, menestyvä sellainen. Astan siellä Valtterin kanssa ja meillä on koira, me olemme naimisissa ja jotain. Mikä on sun paras muisto sun YouTube-uran aikana ja miksi on? Parhaimpia on ollut ehdottomasti niin kuin teidän katsojien tapaamiset. Voisin luetella erittäin monta tapaamista, mitkä on jäänyt niin kuin tosi, tosi hyvin mieleen. Mutta silloin kun mä aloitin tubettamisen, niin ihan ensimmäinen varmaan semmoinen, mistä mä olin ihan silleen, että apua, oli se, kun mä tein 5K-video, missä mä imitoin niin kuin eri tubettajia. Tätti solla polla pulla pilla. Moi vaan teille kaikille siellä. Voi vittu! Moikka! Tulisitko sä Skypeen? Ciao vaan kaikille! Moi kaikki! Silloin mä olin itse just vasta aloittanut. Sitten mä imitoin siinä semmosia isoja suosittuja suomalaisia tubettajia. Ja sitten kun ne oikeesti niinku kommentoi siihen mun videoon, mä olin silleen niinku... Häh? Tai koska silloin arvosti tosi paljon sitä, mitä ne teki, oli silleen, että vau, että ne tekee noin siistejä videoita, että haluaisi itsekin oppia tekemään hienoja videoita. Ja sit just kaikki soikut ja miiset ja kaikki niinku kommentoi sitä videota, niin oli silleen vau. Wow. Mitä noi isot tubettajat tulee nyt kommentoimaan pienen Jannen YouTube-kanavalle? MP2, moi!
kakka-emoji on kovassa käytössä, koska aina kun puhun Valtterista, mä käytän sitä. Valtteri, kakka-emoji. Ihan samannäköisiä. Mun pitäis määrää kaapin paikan sinä vai Valtsu. PS, saat ihan supervelvokkaja. Oo, kiitos. Valtteri just kerkäs lähtä, mä olisin kysyä siltä. Sieltä tulisi varmaan oikea vastaus, elikkä allekirjoittanut. Eli musta tuntuu, että mä oon vähän semmonen pieni diktaattori välillä. Mä yritän niinku hellittää sitä. Mä ihmettelin niinku, miten Valtteri kestää mua. Koska siis olisitte vaan nähnyt mun raivarit ennen kuin mä olen kuvannut tätä videota. Siis mä silitin mun paidan, niinku en tätä paitaa vaan yhden toisen paidan. Semmosen mun lempipaidan, mitä mä en oo käyttänyt vielä kertaakaan paitsi yhdessä Insta-kuvassa, eli mun päällä. Ja sit mä silitin sitä, mä poltin sen siihen silitysrautaan kiinni. Vaikka mulla on vaatetusalan koulutus. Ja mä ärsytti, koska ensinnäkin uusi silitysrauta. Ja paita, jota niin kuin olen pitkään odottanut, että tulisi sellainen kiva tilanne käyttää sitä paitaa. Ja molemmat pilalla. Joten täällä oli sellainen pieni hurrikaani pyörimässä, kun mä raivasin pitkin tää asuntoa. Okei, tää nyt ei näy edes kunnolla, mutta siis toi teksti, niin se suli. Ärsyttää. Loppukesälle suunnitelmia. Ei oikeastaan mitään semmosia tarkkoja suunnitelmia muuta kuin mun sisko ja sen avomies ja niiden se ihana onnikoira. Tai no, ihana ja ihana. Mun muistoissa on ihana, koska mun muistan vaan ne hyvät puolet siitä, mutta oikeastaan se on semmonen terminaattori, joka oikeasti raatelee ja puree ja silppoo mun kädet palasiksi sen hampailla. Mutta siis he tulevat tänne ja odotan sitä kyllä innolla, vaikka vähän pelottaa mun huonekalojen puolesta, että miten niille käy. Eli ne on tulossa tänne ja sitten me lähdetään niiden kyydillä, sit kun ne lähtee täältä, niin me mennään Lappiin mun isän luo Kemijärvelle. Siinpä aika lailla suunnitelmat. Kuimmat leukaa saat? Mä en tiedä montako siinä oli, mutta voitte laskea itse. Okei, musta tuntuu, että tässä nyt oli kysymyksiä tältä erää. Ja nähdään keskiviikon My Day-videon parissa. Ja lisää Q&A-videoita tulossa sitten ensi viikon maanantaina. Mutta nähdään, morjes, hei hei, ciao. Mä en ole vieläkään keksinyt itselleni lopputervehdystä, mikä kaikilla muilla tubettajilla on. Paitsi Miisa keksi sen mulle se jonkun ihme tanssin tonne, mutta mä istun nyt tuolilla, niin se on vähän hankala tehdä. Mut mä voin tehdä tän perinteisen lyökkäsi kameran eteen jutun, mitä moni tubettaja käyttää, joten moi moi!